sinne, niin on hupsis. Menehän noita kun miettii silleen. Eduskunta hymyilee ja kansa se itkee. Mut ei haittaa Arkadia mäkeä. Ei sitä vitu systeemini toki niin pätevä. On se kumma miten hilloa riittää. Suomi kerää velkaa ja EU kiittää. Eikä täs enää kuka ala vinkumaan. Suomalainen pelle alkaa Facebookis kirkumaan. Koska valtio vila meitä linsii. Pakolaiset tänne ja kantaväestö vitsii. Eihän niitten tarvi täällä sale asua. Saadahan me tilalle 100 000 lakua. Ja hei valtio maksaa sen kaiken. Lamas on nyt menossa tämmönen vaihe. 824 miljoonaa työnnetään pakolaisiin meillä. Onks tos mitään järkeä enää? Voisko se hallitus alkaa jo herää? Eikä Stubb heitä päästä enää lukuja. Eikä tossa asema sohi suussa vittu puuta. Onks te miettinyt ylhäällä yhtään? Kenet ne euroja oikeesti nyhtää? Tuskin hallitus on skutsis. Miljardi sinne, niin on hupsis. Menehän noita kun miettii silleen. Eduskunta hymyilee ja kansa se itkee. Mut ei haittaa Arkadia mäkeä. Ei sitä vitu systeemini toki niin pätevä. Miks me otetaan ongelma meille, kun jenkithän tiputtelee pommeja heille? Turha meidän on tosta vittu ressata. Homma ku hoidetaan kunnolla kerralla. Panna rajakii, ammutaan päähän. Helposti saadaan se ongelma täältä. Siinä rauha alkaa meillekin syntyy. Mulle aivan sama vaikka sota niillä yltyy. Meillä on valittuna tyypit tätä johtamaan. Sipilä oli tyymä kun meni kotiin niitä ottamaan. En mä ainakaan auttais niitä. Eiks meillä kotimaassa jo kodittomat riitä? No se siitä ne otti ne tänne. Ne jätti tänne vähän tummemman jäljen. Enkä ala sitä miettiä kun menettäisi järje. Musta tässä auttaa vaan päihde. Onks te miettinyt ylhäällä yhtään? Kenet ne euroja oikeesti nyhtää? Tuskin hallitus on skutsis. Miljardi sinne, niin on hupsis. Menehän noita kun miettii silleen. Eduskunta hymyilee ja kansa se itkee. Mut ei haittaa Arkadia mäkeä. Ei sitä vitu systeemini toki niin pätevä.